Ai niin, kun minun vittu tuo tossa. Joo. Laita tuo rutsimulkero, laita samat tien päneille. Vaikka se tuolla vittu olekaan vittuulu, mutta se ei ota säätis. Isänsä raaskaama huora saatana sama tie. Pistä vaan päneille. Sama tie. Ei tähän tarvitse tulla juttelemaan yhtään mitään saatana kusipää. Pannuko vittu, vampuko itsensä saatana vitun neekerin huora. Sama tie, laita vaan pänit päälle, se kerran laittaa. Joo, hyvä, hyvä. No varmaan Rutsi saanut aika norsu kyrpää perseeseen viime aikana se vaan. No, kato, se Rutsi on kiva vitu. Kiva, että joku kato raiskannut vittu Rutsi perseen saatana. Niin. Kato mennyt vähän sekaisin jätkä. Rutsineekeri raiskannut sen saatana. Tää niille vaan vittu tommonen saatana vitu äitissä raiskattu huora saatana. Kuka? Aha, joo, no kato, siihen se mulkku tuli taas. Joo, kähättää. Nyt se vetää käteen tossa kulmassa. Vittu idiootti saatana. Oi vittu mikä neekeri. No kyllähän se kyrpä tänne tulee. Sehän on nyt ihan tiedossa. Häh? Ei se minua antaa heijat. Ne on, kato kun ne on niitä vittupäitä, niin mitä niille voi? Vitu runkkarit saatana. Ai mitä? No vittu silloin väliin. Neekru mikä neekru saatana ja piste. Ei sille mitään voi. Niin, kyllä. Hello. Semmonen saatana huora saatana. Eihän sille mitään voi, jos isä antaa neekeri kulliin perseeseen, niin vittu paskat saatana vittu roiskuu aivosta ulos saatana. Näinhän se menee. Isä neekeri antaa pojalle kullia perseeseen. Näinhän se menee. Oh. Se on Nissani. Kun Rutsi ei tee munia, niin sitten joku Rutsi raiskaa sen perseen saatana. Näin se vaan meni. Banaania vittu noille vitu apinoille saatana. Banaania perseeseen. Eikö tää tietää koko ajan, se kattoo tätä myös striimiä, se tietää koko ajan missä minä menen. Joo. Vitun mulkku saatana. Joo. No, kun semmosia vitun runkkareita on, niin ei mitään voi. Me luulen, että Rutsi on raiskattu niin monta kertaa, että ei oo mitään järkeä tässä hommassa. Voihan se olla. Tässä vähän pesäpallon mailla vähän pehmittää se aivoja, katon. Kyllä. Se pesäpallon mailassa olisi kyllä tilaa, tai sit pituuttaa sen perseeseen. Rutsi perseen raiskata sillä saatan.
Ahtu, se on se, niin kato se isäneekeri kulli uppoo, niin kyllä sinne menee pesäpallomaillakin sinne perseeseen hyvin. Kyllä. Semmonen on rutsin raiskaaja. Ootis tykännyt raidia pelaamassa mut? Vittu kun ei kerennyt. Kaikki raidit, okei. Joo. Nyt alkaa vituttaa tosissaan tuo jätkä saatana. Vaan silleen, ettei ne pääse kato tohon. Selvitin hyvä, että ne ei pääsis ollenkaan tohon noin. Minkä omille servereille pelaamaan saatana vitun raiskaava huora saatana. No ei se mitään haittaa. No, on. No, se on hänen asiassa. Ei niitä maha mitään, kun ne on raiskattu niin monta kertaa, niin mitä vittu silloin paljon. Ai mä olin siellä kyyvis vai? Aha. Jokin kenen vitu kyyvis oli? Joo. Hyvältä kuulostaa, sano popsi. Laita sille, joo. Joo. Ota Kati, kohta tulee Katin kontti, niin laita se siihen valvojaksi kanssa. No, sen takia, no laita vaan sinne. No sekin pänää näitä, että sieltä kerkee itse pänäämään, niin se pänää sieltä lisää porukkaa sitten. Vois sen tietysti. Joo. No eikä se nyt riitä, siinä on... Joo, ei. Niin vittu, siellä on sniperi jossain karkuu. Perkelee. Ai se on tuolla ylhäällä istumassa. Ei mies, sitä yksi kumipää yritti tulla tohon, mutta ei päästetty. Ei päästetä, ei. Ai saatana, kun jos suuri vittu. Täällä kämppii, täällä me ei päässä joku vitu homo saatana taas. No. Laitoit se Katisen sen? Niin, silleen, että se voisi tulla valvojaksi yksi tosta. Vittu. Helvetti, kun on sama tie selässä sit saatana, kun vittu vähänkin on paikalla. Saatana.
Jos mä annan runkkarit täältä samalta vitu serveriltä helvettiin saatana. Mä kyllä pelaamaan omia pelejä saatana vitu vuorot. Oi moi. Aha. Mä mietin, osaako se, miten se lisätään sinne. Lisäähän sinne yksi kaveri palveluksi. Se on Katin kontti vai mikä kontti? Mikä helvetti? Katin kontti. Niin, lisää se siihen valvojaksi kanssa. Ja saa sinun vitu runkkarit vittuun näistä satana vitu servereiltä saatana. Emmekö pelaamaan omia pelejä saatana vitu huorat. Onko? No nyt se oot siellä valvojana. Ei vie sinne kaikkia selvit, laita sinne. Nyt riittää, että se... Kyllä se pitäisi näkyä siinä, kun se on... Häh? Mitä Katissa on meku? Joo. Jumalauta, se ei kuole, kun ton vitu homo ampuu. Tehän osais nuo vitu kusipäät pois tosta serverit, niin tulisi tuohon samalla. Sitä minä vaan taas mietin. Voisi olla vähän nopeampi olla tää lataaminen näille aseille. Voisi vähän tiukempaa tahtia laittaa noita. Mihin ei oikeutta? Vittu. No se on 200 mulkku. Ai mitä ei oikeutta? Mihin? No hätä. Taasko me voitettiin? Jes. Joo. Oi vittu.